sukunimellä Green, Katrin Green ja nykyään Katrin Mertanen. Ja näin Mertanen sieltä tulee selkeässä johtoasemassa ja katsotaanpa päästäänkö täällä pienessä syyssateessa tänään minkälaiseen loppuaikaan. Hienosti askeleet täsmää ja Mertanen tulee todella hyvin sieltä ja aivan sinne Häyrisellä. Ja näyttää, että Häyrinen sieltä tulee vahvasti kohti Suomen mestaruutta. Ja näin Häyrinen näyttää, kuinka Suomen aikuisurheiluliiton puheenjohtaja johtaa joukkojaan edestä ottaa. Ja näin aiturit matkaan. Ja Tuirimäki lähtee siitä terävästi, mutta ulkorajalta Henna Anunti tulee myös hyvin ja tällä hetkellä kiinni Suomen mestaruudessa. Anunti ottaa Suomen mestaruuden Mäki toisena ja Nikula Helsingin kisapoika tällä hetkellä kovimmassa vauhdissa ja Nikula tulee sieltä 45 sarjan Suomen mestaruutta kohti. Ja sitten Aleksandra Aaltonen Helsingin kisapoikoista tulee ottamaan aitoja ja näin sieltä IF Hollandin Mats Holmberg tulee etusuoralle. Ja yleisö lyö kättä yhteen, kannustaa Holmbergia. Katsotaan päästäänkö minuutin alle. Vielä on hyvä mahdollisuus siihen ja näin Holmberg siitä tulee. 5 sekuntia aikaa. Ja Mats Holmberg juoksee tänään. Ja Tuomo Nurminen, Lahti Sport tällä hetkellä 30-40 kärkijuoksijana. Ja näin Raittinen siinä käydään tutkimassa Harjun Mondon pintaa. Tulee kuitenkin Suomen mestaruuteen. Ryhänen ottaa kultaan kolmivitosissa Nurminen. Juopperi räty. Kuka siinä pisimmän korjun vie ja näyttääpä Markku Juopperi Spovesta kehittää sellaisen loppukirin, että oksat pois ja Juopperi juoksee hienosti tässä alle 3 minuutin ihan saluun, mutta Ruonalan kiri on kyllä vahva, mutta Kirjavainen tulee sieltä ja sen jälkeen Kylmälä, Lahti Sportin mies tulee sieltä ja nyt käydään Ruonala Kylmälä välillä voittotaistelu ja Kylmälä ottaa Suomen mestaruuden, Ruonala hopea helpolla luovuta. Näin Knuttar vai Lautiala, kumpi ottaa Suomen mestaruuden? Knuttar tulee oikein hienolla askeleella sieltä ja matkaa kohti Suomen mestaruutta. Lautiala ottaa hopeaa ja Lindholm nousee täältä. Sieltä selkeässä johtoasemassa todella mahtavalla viimeisellä 150 metrillä ja De Rykke tulee tässä Suomen mestaruuteen. Nurminen taistelee siinä vilkun päälle, pyrkii kärkeen ja kyllä Mattila sieltä tulee kärkeen ja matkaa kohti Suomen mestaruutta. Wiklumi antaa todella hyvän vastuksen, mutta Pasi Mattila ottaa Suomen mestaruuden, Wiklumi hopeaa. Ja näin hetken oli aivan hiiren hiljaista Harjun stadionilla, kunnes yleisö sitten repeää huutamaan näille juoksijoille. Mukkanen tulee sieltä kohti Suomen mestaruutta ja sitten hopeasta käydään ja pronssista kova taistelu. Ja Sergei Simavov sieltä Markku Kaartinen tekee hurjan loppukirin ja ottaa siitä. Tuolla loppukirillä tullaan sieltä sitten maaliin. Tulee kärki kaksikkona ja vie nämä suorat jatkopaikat. Siinä hieman vilkuillaan sitten sivulle, että minnekäs kaverit jäi. Näin kaksi ensimmäistä suoraa. Ensin kisaveikot tulee kärjessä ja Saramaa seurakaveri pyrkii siinä vielä tulemaan rinnalle. Ja Saramaa Nissilän välillä käydään tässä voittokamppailu ja näin sieltä Saramaa nousee lopussa ohi Suomen mestariksi. Saramaa ja päättää ottaa tässä 100 metrin Suomen mestaruuden lisäksi myös 2 mestaruuden. Ja näin Hakomäki tulee. Oikarinen antaa oikein hyvän vastuksen, mutta Hakomäki menee Suomen mestaruuteen. Oikarinen Heikkonen Helsingin kisaveikoista kärjessä. Hannuksella tulee siinä vierellä todella hyvin ja Nikula myös nousee siinä hopeataisteluun.
mutta Aikonen kisojen mestari etusuoralle. Ja sitten muista mitallista käydään tiukkaa taistelua, mutta Harri Huotari tulee kohti Suomen mestaruutta. Useita arvokisamitalleita Huotarelle ja nyt Suomen mestaruus. Kulta tulee sitten hänelle. Ja näyttää Esko Mälkönen ottaa siitä hopeaa ja radalta kolme pörjä. Kampoihin HKV:n kavereille, mutta Salminen tulee sieltä selkeästi johdossa kohti Suomen mestaruutta. Pantsaan taistelee hopeasta ja Mononen ottaa tässä Jyväskylään pronssia ja Savolainen hienosti neljäs. Kulmimään suorastaan etusuoralla ja Petteri Soini tulee sieltä Mikkelin kilpavoittojen pikakiitoja tulee ja katsoo sen näköinen, että nyt Suomen ennätys on hyvin lähellä ja loppuu. Ja sieltä tullaan tasaisena reissan tällä hetkellä kärjessä. Nissilä tulee hyvin ja rinnalla taistelee hopeamitalista, mutta Paavo Reisson tulee Suomen mestaruuteen. Saromaa ottaa hopeaa. Kahden miehen kauppa Holmberg vai sitten Piispa, kumpi tämän mestaruuden vie. Holmberg tulee vahvasti, Piispa siinä aivan rinnalla ja Holmberg vie mestaruuden. Piispa ja Mykkänen tulee tällä hetkellä johdossa ja tulee Suomen mestaruuteen. Ja siinä hänen vieressään sitten silman ottaa hopeaa ja sitten radalta neljätan ja lisätään, että Hartolan voiman Nieminen on hieman tällä hetkellä edellä. Miten Fabian Björkin nousu, riittääkö se, Joukainen nousee todella hyvin, mutta Hartolan vie Suomen mestaruuden ja sitten hopeasta käydään taistelu. Enkä usko, Kiviharju tulee sieltä ja yleisöhän mylvii aivan hurmiossa, kun Kiviharju tulee. Nähdäänkö toinen Suomen ennätys täällä? Petteri Soini jo teki 200 Suomen ennätys ja Kiviharju tulee ja kaksi. Jo kirkastaa satasen hopean kultamitalliksi ja näyttää, että Saarnio tulee sieltä keulassa. Mutta sitten Taponen aloittaa todella hyvän nousun ja näin nousee Taponen siitä ohi ja tuplamestariksi. Pia Taponen Lahti Sport Suomen mestarita. Ja Saarnio kakkosena 2.7.11 on epävirallinen voitto rinnan. Ja kumpi tässä mestaruuden vie? Nyt alkaa Magnus Anginin loppunousu. Lindholm nousee myös todella hyvin, pyrkii siihen hopealle, mutta Ankil vie mestaruuden. Anna Vallinkuopion reipas tulee sieltä todella hyvin. Anni Korhonen hänen rinnallaan ja tässä käydään Vallin ja Korhosen välillä mestaruuskamppailu. Virtanen näyttää tulevan kolmanneksi ja Anna Vallin Suomen mestari, Korhonen toisena ja ja ensimmäisellä päästään matkaan. Katsotaan, miten Niemisen alkuerän juoksu saa jatkoa tässä. Ja Nieminen tulee siinä rintarinnan ja Nieminen vie siinä Suomen mestaruuden. Ja näin kolmikko sieltä matkaan. Neli Nikula lähtee ulkoa terävästi. Myös Silkreen tulee ja näiden kahden kesken käydään Suomen mestaruustaistelu. Ja näyttää, että Silkreen ottaa siitä kultaa.